Jep, täällä asutaan soluhuoneissa. Mun soluhuone on 209. Ja huone on kompaktin kokoinen yhden naisen yksiö. Täällä vietetään nyt muutama päivä opiskellessa. Huisaa! Moikka täältä Piisileiriltä. Nyt alkaa kohta toinen päivä. Eilen meni aika paljon aikaa yleiseen tutustumiseen ja häröilyyn, mutta päästiin myös asiaan. Meillä oikeastaan keskiössä oli piisilyriikat ja kirjoittaminen eilen ja siinä tutustuttiin Heikki Salon kehittämään tekniikkaan nimeltä siivyyte. Eli siinä valitaan yhteinen aihe ja sitten parin tai työryhmän kanssa kirjoittaa vuorotellen aiheesta haahuillen, eli hyvin vapaasti eri asioita, mitä aihepiiristä tulee mieleen. Siitä lähdetään tekemään muistiinpanoja, lähdetään kokoamaan yhteisiä ajatuksia ja pikkuhiljaa karsitaan sitä storia olennaisempaa. Sitten lähdetään maustamaan sitä vähän erilaisilla tehokeinoilla, esimerkiksi aistihavainnoilla tai huudahduksilla tai jollain metaforilla. Eli vaihtoehtojahan on paljon. Ja sitten tietysti samaan aikaan voi olla mielessä jo niin sanotusti biisin rakenteen luuranko. Me päästiin eilen mun työkaverin kanssa hyvään alkuun tällä biisillä ja tänään jatketaan sen kanssa harjoituksia. Kiva nähdä mitä tulee. Moi! Piisileiriltä ja päivä on numero 3. No nyt me ollaan siis tosiaan työparin kanssa edistetty biisin teossa aika paljon ja meillä alkaa olla aika hyvä setti kasassa tämän illan esityksiä varten. Siis ihan huikeet, me tultiin maanantaina, nyt ollaan keskiviikossa. Ja mun pari on niin taitava kaveri, että siinä sävellyksen lisäksi hän osaa käyttää kaiken näköisiä nuotennusohjelmia ynnä muita. Eli hän teki ihan viralliset laput, ei pelkästään sointulappuja, vaan nuotit tästä biisistä. Kenties pystytään hyödyntämään tätä biisiä sitten myöhemminkin yhdessä tai erikseen. Mutta tämä on ollut ihan sika kivaa. Nyt valmistaudutaan kohta illan konserttiin. Sitä ennen mä käyn vähän turistina Lappeenrannassa. Sieltä kohta lisää. Vaihdon kautta melkein onnistui. Imetessä